yritetään nyt sitten taas kiilalla ensin. Ja mä sanoisin, että 10-12 iskua. Ja ihan keskeltä. Lasketaanko tuo? Jos se lasketaan, niin tää on sitten toinen. Kolmas. Neljäs. Viides. Kuudes. Seitsemäs. Kahdeksas. Yhdeksäs. 10. 11. 12. 13. 14. 15 kertaa. Tää oli tuo. Tää on kyllä niinku paksummasta päästä. Tää on tuo vielä paksumpi, mutta olisiko kolmanneksi? Kolmanneksi. Aika oksasta tuo on kyllä tuo kuusi. Tuo ei aina kuusen oksan kohta. Nyt tuli hieno auringonpaiste tähän. Joo. Ja tosta niin sit lähdetään tätä lohkomaan. Onko sulla nyt uudempi kirves vai onko se vanha toinen? Tässä nyt on semmoinen, missä oli isompi perä. Kyllä tässä iso terä. Tää onkin harvinaisen oksaton. Miksei sit mennyt? Aika hämmästyttävää. Mutta mä vedän nyt tällä tyylillä sitten. Kun puun omalla painolla tämä halkastaa. Vaan jaksaa nostaa sen sinne. Niin. Mut sitä ei tarvisitko kerran nostaa. Se on se venäläisakan neuvo. Eikö se ollut joku semmoinen nainen, joka sitä näytti jossakin videolla? Kyllä. Ja väliin kattelee sitä, kun ne niin matalalla lyö ja vaikein näköisesti. Joo. Näin on.